Will he come this evening? Tuleeko hän tänä iltana? Will he come tomorrow? Tuleeko hän huomenna? Will he get well? Paraneeko hän? Will it be fine tomorrow? Pärjääkö huomenna? Will it be hot tomorrow? Onko huomenna kuuma? Will it rain today? Sataako tänään? Will it rain tomorrow? Sataako huomenna? Will she come? Tuleeko hän? Will she get well soon? Paraneeko hän pian? Will you do me a favor? Teetkö minulle palveluksen? Will you drive me home? Ajatko minut kotiin? Will you explain the rule to me? Selitätkö minulle säännön? Will you go by train? Lähdetkö junalla? Will you go on a trip? Lähdetkö matkalle? Will you go with John? Lähdetkö Johanin kanssa? Will you go with us? Lähdetkö kanssamme? Will you have another cup of tea? Otatko toisen kupin teetä? Will you have dinner with me? Syötkö kanssani illallista? Will you have some coffee? Otatko kahvia? Will you help me move this desk? Autatko minua siirtämään tätä pöytää? Will you help me to clean the room? Autatko minua siivoamaan huoneen? Will you please go there? Voisitko mennä sinne? Will you please help me? Autatko minua? Hei hei,